Moi kaikille! Tänään mä kerron teille, miten mä aloitin milloin mä aloitin tekee YouTubea. Se oli 6-vuotiaana, kun mä näin Nikoen käsin. Mä tykkäsin niin paljon, että mä taisin antaa sille like ja subscribein. Mut teidän pitää tehdä se myös tänne. Myös Nikoen käs, koska mä annoin niille, niin ne pitää antaa. Ja muuten, miksi tää on niin kirkas? Au. Ai näin. Ei todellakaan näin. Näin on hyvä. Ja mä aion tehdä semmosen videon, missä mä pelaan, mitä mä oon harjoitellut ihan super kauheasti. Ja mulla on tullut tosi paljon failejä, mikä mua surettaa. Koska mä aina halusin olla YouTuber, mutta kun mä aina opettelin, paitsi tänään. Joo, mä tein tänään 4 ja tää on mun 5. 3, 4, 5. Joo, 5 videoa mulla on nyt. Muuten tää on se mun mikrofoni, missä mä puhun yhdessä videosta. Just otin kuvan. Mä tykkään niin paljon tästä mikrofonista. Niin. Se ei ole vielä loppunut, kun mulla on jopa niitä kirja. Ja mä toivon niille synttärillä, siis joululahjaksi, voidaan tehtäväkirjan. Tai no, melkein kaikkea mitä niillä on, koska mä oon ihan superkova fani. Ja siis ihan todella hyvä fani. Niin mä vähän mietin, että miksi mä haluan olla YouTuber. Ja se tuli mulle aikaan, koska mä tarviin rahaa. Mun kotiin isona. Mä tarviin rahaa mun autoon isona. Mä tarviin, että mä saan ruokaa isona. Ja sen takia mä haluan olla YouTuber. Ja laulaja. Ja mä en oo koskaan oppinut miten soittaa kitaraa. Ja siksi, koska mun isä ei auta. Koska se ei osaa auttaa. Jos te näette, mun isä on semmonen laulaja, mikä laulaa italiaksi, englanniksi ja suomeksi yhdessä laulussa. Ja espanjaksi. Ne on 4 laulua, paitsi suomi, koska se on vain 1 laulu. No se on myös italian laulu. Mä mietin ihan sikana. Miksi mä haluan laulaa ja miksi YouTuber? Mä sanoin äsken, koska mä haluan olla rikas. Mä haluan mun perheelle rahaa. Mä haluan mun tyttöystävän rahaa. Mä haluan mun isälle rahaa. Mä haluan mun puoli-isälle rahaa. Mä haluan mun pikkusiskolle rahaa. Ja jopa mun äidille, mun ukille, kaikille mun perheessä. Paitsi jatketaan siitä kohta. Toisessa videossa. Nyt on mennyt aika kauan. Mut siis mä oikeesti rakastan tehdä videoita. Ja se ei oo valetta. Mut jos sä tykkäsit tästä videosta, niin heippa. Goodbye. Heippa. Peace out. Heippa.